kerropas hiukan mun kuunteluprojektista. Eli mä en tee enää livenä näin live-striiminä näitä kuuntelujaksoja, mut piti tehdä TikTokissa, mut mä päätin lopettaa livet ja poistaa koko TikTokista. Näin poistaa koko TikTok-käyttäjä ja mun piti tehdä näitä, mutta mä en enää loppujen lopussa enää jaksanut niitä vihan kommentteja. Joten mä päätin, että mä teenkin tällä, että kun mä en voi YouTube-livessä kuunnella niin kauan ilman, että tulee niin tekijänoikeusilmoitus, että striimissä havaitsimme joku toisen jutun ja ne. Niin, mä päätin, että mä teen nyt sitten silloin tällöin jakson ja mä kuvan sen ensiesitykseksi. Eli mä kuvan tälleen niin perusvlogi. Niin, ja mä ajattelin, että aina lauantaisin, aluksi mä ajattelin, että aina lauantaisin tulee jaksoja. Mut mä päätinkin, että mä teen melkein joka päivälle, mut joo, en mä halua katea sitten lauantaille. Mä päätän ne ite päivät, milloin tulee, milloin ei tuu. Et joo. Ja sit mä päätin, että jos kun on ensi viikolla ystäväpäivä ja laskiainen, niin sen kunniaksi tulee jaksoja. Ja sitten, joo. Ja kelloajalla ei ole mitään väliä, millä tulee, mutta se on silti ajatuksena ne streamit, siis videot tosiaan ja. Joo. Eli niin jaksoja kuvataan suora nauhoitukselta. Ei tule livenä ikinä. Tosiaan. En mä halua tehdä live-striiminä näitä. Mä haluan tehdä tänne rauhassa ilman, että mun täytyy lukea yhtäkään kommenttia. Tälle on helpompi, kun ei tarvi lukea kommentteja. Jos mä kuuntelen vaikka yhden albumin, niin sit se katsoja ei tajua sitä, että mä en vaiha nytten. Jos tulee kommentti, että vaiha tämä pois, tää on tylsä. Sit se mun juttu menee sen takia pieleen, kun joku trolli, anonyymi trolli tulee valittamaan, vaihatpä paska pojies. Et ne koittaa määränä, että mitä mä saan kuunnella, mitä en. Siksi mä kuvan nyt ensiesitykseksi näitä. Ja mä en muun eka kuunnella kuunnellaan tiettyjä alkumeita livenä, koska livenä ei pysty, kun YouTube ei tykkää siinä, niin pääsee paljon helpommalla, kun kuvaa vaan suoraan. Et joo. Näin on. Ja ei ole kelloajalla mitään väliä, mutta silti tulee ajoituksena, mutta ei ole mitään väliä, milloin tulee, milloin ei. Et, Näin on.
Mut joo. Tää video taitaa olla nyt tässä ja se on se mo. Ja en ota riskejä livestreamille näitä musiikkikuuntelujuttuja, että muuten mä voin kuunnella mitä tahansa musiikkeja livessä, mut tänne ihan projektiin en ota mitään riskejä, jos live estetä tilapäisesti, niin sitten kun mä kuvan, niin tää ei estetä mitenkään tilapäisesti, et joo. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on sitten moro! Tilaa kanava helmikuun kunniaksi, ei se maksa mitään. Se on täysin ilmaista ja hyvää helmikuuta kaikille. Tilaa kanava. Ei, et menetä mitään. Tilaa kanava. Joo.